Tervetuloa Timo Kosonen podcastiin. Ravitse intohimoisen ruoan ja ravintolisien avulla kuvastaa ehkä parhaiten podcastin ja aihealuetta. Olen toiminut monipuolisesti terveystuotteiden toimialalla pian 40 vuotta, opiskelin samalla ravitsemus- ja liikuntalääketieteitä sekä urheiluravitsusta. Koen, että olen valmis auttamaan ihmisiä ruokkimaan intohimoaan terveellisen ravinnon ja sopivan liikunnan avulla. Haastattelen mielenkiintoisia ihmisiä ja tuotan puhetta ravinnosta kaiken mahdollistajana. Tervetuloa Timo Kosonen podcastiin. Olen tänään täällä vieraana Kirsi Amsiira, ja tämmöinen aktiiviliikkuja ja valmentaja. Ja sitten meillä on täällä Susanna Nuoramo ja Puhtila Oy:stä, ja hän tulee näiden perianalyysien osalta tuomaan omaa informaatiota. Tervetuloa. Kiitos. Lyhyesti, mitä sulle kuuluu? Mitä suunnitelmia sulla on? Kiitos, kuuluu ihan hyvää. No, suunnitelmat aivan on sellaisia, ei kovin pitkäjänteisiä tällä hetkellä, kun vaikka tiedä, mitä tämä maailma tässä milloinkin makaa. Mutta suunnitelmissa on nyt lähinnä tehdä töitä ja olla lasten kanssa ja urheilla välillä ja nähdä kavereita, että siinäpä ne. Okei. Kuinka aktiivinen urheilija sä oot? Ja mitä lajia sä harrastat? No, mä oon varmaan, jos pitäisi jotenkin luonnehtia, niin mä oon suht aktiivinen kuntourheilija. Se on varmaan aika oikein termi. Siis sekin menee vähän kausittain. Aina mä ohjaan ryhmäliikuntatunteja. Että se on semmoinen, mikä pysyy vuoden ajassa tai missä tahansa riippumatta, niin se on aina. Et toki nyt viimeisen vuoden aikana suurin osa jumpista, mitä mä oon ohjannut, niin ne on ollut virtuaalisia. Asiakaskontakteja ei sinällään ole kyllä, ei ole usein eikä usealle asiakkaalle. Sitten mä juoksen, paitsi nyt tänä talvena huomaan, että mä oon muiden mukana innostunut hiihtämisestä, niin talvella mä oon juossut tosi vähän. Joo. Siis tällaisia perussit mä käyn salilla. Joo. Mutta sulla ei ole mitään sellaista tiettyä lajia, mitä sä erityisesti treenaisit, tai mikä olisi kuin päälaji, vaan olet tämmöinen monikäyttäjä. No jos jumpana ohjaaminen on päälaji, niin se on päälaji. Joo, okei. Okay. Joo, no nyt tietysti kun lunta tuolla täällä eteläskin on ollut, niin nyt on tietysti sukset kaivattu yksi kuin toinen, kun pääsit tosiaan ladulle. Moneen vuoteen ei ole päässyt itsekään kunnon hiihtämään, niin nyt on mukavasta hiihtoharrasta, mutta siis sehän on järjettömän rankka laji. Se on hirveän varsinkaan, kun mä tiedän, että kuinka tekniikka ei ole kunnossa. Ja mä oon nyt opetellut luisteluhiihtoa. Mm. Ja mä en tiedä, mitä mä teen, mutta luulen, että mä käytän vähän vääriä lihaksia. Mm. Niin ei se ehkä vielä ole se, mutta niin vauhdin hormoni on vielä se, mihin tällä hetkellä pääsisi. Joo, siis sehän, siinä pääsee vauhdin hormoon. Mäkin kokeilin nyt 2 vuoteen ensimmäistä kertaa luistelua just viime viikolla. Ja siis se, mitä mä tein hiili joku 15 kiesaa, niin mulla oli ehkä pari 3 minuuttia sellaista, että nyt se niin kuin asetolle tyyli. Siinä oli kaikki. Järjettömät sykkeet ja ihan finaalissa 1,5 tuntia tai vajaa 2 tunnin hiihtoleikki. Siinä otin välillä peratsani. Mutta tosiaan niin laji, jota ei pitäisi käytännössä tehdä ollenkaan. Ahonaissa on tosi hyvä. Mä oon huomannut. Ne sujuu hyvin. No. Mut se, kuitenkin se tarkoittaa sitä, että sulla on aika paljon energiaa kuluu päivässä tuohon liikuntaan. Ja sitä kautta sitten tietysti ruokavalio, se heijastelee tuohon ruokavalioon ja siihen, mikä laatuinen sulla on ja kuinka paljon sitä energiaa sit saat ja mistä susta saa, mitkä ne pääasiat energiaa lähtee tuohon. Eli sitten tietysti mielellään kuuntelee. Ja mehän aloitettiin sillä tavalla, että käytetään sitä Villoker-appia ja se vähän kuvailet niitä ruoka-annoksia ja sitten kommentoi vähän niistä, että mitä ne näyttää. Ja nyt olisi vaan kiva kuulla vähän tässä keskustelussa sitä, että mitä sä arvioit itse sun energiakulutuksesta. Onko sinulla jotain mittalaitteita, millä sä voisit arvioida päivittäistä energiakulutusta? Ei, mulla ei ole mitään mittalaitteita. Et siinä mielessä mä oon niin kuin hyvin mun mielestä erikoinen, suht aktiivinen kuntoliikkuja. Mä en seuraa mitään. Mä en seuraa mun sykettä. Mulla ei ole mitään mittalaitteita. Mä en seuraa mun unta tai mun energiakulutusta tai mun palautumista. Että mä vedän kaiken fiilispohjalta ja myös ruoan fiilispohjalta. Ja mä haluaisin sanoa, mä toivoisin, että mä voisin sanoa, että mun niin perusarjen
niin kuin ruokavalio on tosi terveellinen, suht terveellinen. Joo. Sitten mä mietin, että mitä se perusarki sitten niin kuin on. Että mä tosi paljon syön vaikka autossa, kun mä liikun johonkin. Joo. Paikasta toiseen. Tai mä syön, mä saatan tehdä vaikka lapsille, kun aamulla laittaa aamupalaa, niin mulla menee siihen kaikkeen muuhun niille ruoan laittamiseen ja omaan johonkin meikkaamiseen, vaatteiden niin kuin, laittamiseen niin paljon, että se saattaa olla, että mä en syökään itse siinä niin kuin ollenkaan ja harvoin aamulla syön, vaan sitten se on joku sellainen, että mä äärimmäisessä nälässä ja semmoisessa niin nälkäkuoleman parhaalla, niin mä syön sen jotain, mitä mä ensimmäiseksi löydän. Joo. Ja niin kuin, useimmiten se on jotain ihan ruoaksi luokiteltavaa, mutta ei välttämättä sellaista, mitä mä niin kuin oikeasti haluaisin syödä. Mut puuttuu kaikennäköinen suunnitelmallisuus. Mä tiedän, että jos mä pystyisin vaikka illalla miettimään seuraavaa päivää jotenkin niin kuin keskittymään siihen, että mä tekisin vaikka elää itselle tai valmiiksi vai, niin mun elämä olisi paljon paljon terveellisempää ja urheileminen olisi paljon kivampaa ja tulokset olisi ehkä paljon parempia. Eikä, jos miettii tällainen, niin kuin, että mä pilaisin sitä liikunnan tuomaa hyötyä sillä, että esimerkiksi niin kuin, mä en millään tavalla ottanut palautumista huomioon ravinnossa sen urheilusuorituksen jälkeen tai kaikkein. Niin, ja silti on, pystytään se hyvin niin tutkimuksia osoittamaan, että hyötyvaikutukset on suuret. Eikö tuo nyt ihan normaali ruokavuosinaisen niin tavallaan kokemusta tavallaan ravitsemukseen ja itseen liittyen? Kun lapset on pieni, sitä puuhasta lapset edelleen kuitenkin mennään. Niin mihin se aika jää, tai miten sitä aikaa sitä saa siihen suunnitelmallisuuteen? Koska kyllä se kuitenkin se ratkaisu on, niin kun se itse tuntuu, että se on hyvin yksinkertainen. Teet suunnitelman, mitä viikon aikana syöt ja teet vaikka eväät valmiiksi seuraavalla päivällä. Ja sen mukaan, että ootko sä autossa paljon, valitset sellaista syötävää, mikä onnistuu autossa ja näin päin pois. Tai juostessa paikasta. Niin, tai juostessa paikasta toiseen. Sitten kuitenkin sitä vartenhan näitä erilaisia ravintolisia nyt on tehty niin liikkuvalle ihmiselle, että jotka nyt on kuitenkin, voisi sanoa, että kohtalaisen ruokaa. Että eihän ne koskaan korvaa täysin niin kuin kunnollista ruokaa, mutta niillä voidaan täydentää sitä päivää siten, että sä tulet toimeen, sä saat energiaa, sä saat kuitenkin niistä hyvin vitamiinien kivenä sivenaineita. Mutta en tiedä, siis mäkin olen alalla ollut pitkään ja mun mielestä noi ei ole, niin meillä on saatu sellaista viestiä mennä perille ihmisille, että miten näitä pitäisi käyttää. Sitten on ihmisryhmiä, jotka käyttää niitä ihan turhaa, jotka edes tarvitsisi niitä. Sama kuuluu näihin juomiinkin, että nuoriso juo sellaisia juomia, joita niiden ei pitäisi olla ollenkaan, jotka ei edes teille tehty, mutta ne on vaan löytäneet. Ehkä tuossa on niinku se paikka, jossa pitäisi niinku ensimmäisen pysähtyä ja sitä järjestelmällisyyttä miettiä. Jos se niinku ihan pikarättäisi, kun kuulin sitä, niin tulee sellainen fiilis, että noin pieni raku, mieti hetki, tee valmiiksi evää, mieti sen huomenna päivän valmiiksi, tee jo edellisen iltana ja lähde aamulla menoksi. Mutta jostain syystä se on vaan hyvin hankalaa. Mm. Miten sä onko sulla mitään, sanotaan semmoisia onnistuneita keissejä, onnistuneita päiviä? No siis mulla on ollut tällaisia, kun mä oon oikeasti valmistautunut johonkin vaikka, no mä en missään urheilukisoissa sinällään käy, mutta vaikka puolimaratonin mä juoksen joka vuosi, ainakin yhden, joo, yleensä yritän, niin sitten sellainen, kun mä tiedän, että se tulee, niin sitten mä vähän niin kuin, mä muutaman päivän silleen, että mä mietin, että mulla on niinku energiaa siihen. Joo. Tai edes niinku kaksi viimeistä päivää. Että ne on niinku sellaisia, että kyllä mä niinku tiedän ja osaan sit, kun on se niinku vähän niinku oikea hetki. Mm. Mut jollain tavalla, niinku, sit mä uskon, että on laiskuutta aika paljon. Niinku ajattelulaiskuutta. Mm. Että se 5 minuuttia, kun mä voisin miettiä vaikka sunnuntai-iltana seuraavan viikon safka, tai edes niinku kahden päivän safka eteenpäin, niin mä saatan vaikka surffata Instagramissa tai tehdä jotain muuta. Sehän se niin kuin ehkä suurin juttu on. Ja semmoinen, että mä luulen, että mä oon siinä otollinen ihminen, just semmoinen, niin kuin, että oikotie onneen. Että kaikki tässä semmoinen, niin kuin, että mulla vaan pitäisi olla niin kuin, joka paikassa niin kuin, vaihtoehtoja. Niin kuin monesti mä huomaan, että mun nälkä on niin suuri siinä vaiheessa, koska mä vaikutin, että mä tosi harvoin sen aamupalaa sitten. Sitten mä saatan kuitenkin niin kuin tehdä jonkun treenin, joku vaikka niin kevyenkin, ja sitten sen jälkeen niin kuin menee suihkuun ja on menossa niin kuin duuniin tai johonkin.
niin se nälkä on niin järkyttävä. Että se on niinku, et mikä se ensimmäinen on, mitä sä voit niinku suuhus laittaa. Ja mä todellakin niinku syön sen. Että se voi olla joskus vaikka joku pöydälle jäänyt karkkipussi tai se voi olla niinku, se voi olla niinku mitä vaan. Hyvässä tapauksessa se on vaikka joku eilen tehty ruoka, joka mä lämmitän. Mutta huonossa tapauksessa niin se voi olla jotain ihan muuta. Joo, se oli kiva nähtävä tai katsottava, kun sä laitoit niitä kuvitulle. Että se kyllä se nimenomaan sitä saa tehdä. Että se on mitä ensimmäisenä tuntuu niin kuin silmiin tulevan, missä on energiaa, niin siihen tartutaan. Mutta se on loppujen, kun tiedostaa, niin tiedostaa nämä asiat ja tietää tavallaan, mitä pitää syödä, niin eihän se olisi mitään muuta kuin se järjestelmä syödä, niin pystyy laittaminen. Ja tosiaan, jos jatketaan kuvien seurantaa, niin kyllä mä voisin siinä yrittää auttaa sua tavallaan pääsemään siihen aamupalaan kiinni, koska se ilmeisesti on yksi sitä perusongelmia. Se aamupala vaikka tuntuu siitä, että sitä ei välttämättä tarvitsisi, mutta kyllä se vaan sitten noinkin vilkaista päivää viettää, mitä sä elät. Se voi pelkästään se muuttaa koko tuon paketin sisällä. No muutenkin mä oon harvakseltaan syöjä ja mä oon yrittänyt aina välillä opetella sellaiseen, että pienempiä annoksia ja useammin päivässä, eikä niin, että syöisi päivällä sen, miten nyt kerkeä pystyy ja mukavasti ehtii ja sitten illalla hevosen. Niinpä. Siis se on se huono vaihtoehto. Siis se on... Siis tilanteita on mullakin tullut tässä vuosien varrella matkaan noissa erilaisissa valmennustilanteissa, että saattaa olla, että naiset hyvin vetää sen niin kuin päivän läpi pienen syömisellä. Mutta sitten mikä pilaa, niin pilaa se iltapäivä, illan syöminen ja napostelu. Ja tavallaan pitäisi ymmärtää se, että jos sä saat kerralla paljon energiaa materiasta, niin se ylimäärä pannaan varastoon, vaikka tavallaan sun päivän olisi vajetta energiasta. Niin että sä pysty sitä, se ei niin kuin toimi se ajattelumalli, vaan sinun pitää nähdä se, että tämä tulee kerran paljon ja se ylimääräinen panna siltä seisomalta varastoon. Niin, silloin ero siis, tai niinku, vaikka painonhallinnan kannalta, sillä on siis merkitys. On siinä merkitys. Että syöksä sen niinku, mikä se kalorimäärä sitten ikinä on, vai syöksä sen niinku monessa osassa vai yhtenä? Joo, sit on se juuri sitä kautta, että se nostaa sun verensokeri ylös ja elimistön tehtävä se verensokeri sieltä hävittää pois, että se on se glykogeeni. Mitä se muuta tekee, kun maksan kautta muuttaa varastorasvaksi ja pannaan talteen rasvasoluihin. Niin, se on monesti tossakin, että jos syö kauhean epätasaisesti, niin ei pysy virkeänä. Eli kuitenkin siellä ruoalla sä pystyt paljon hallitsemaan sitä sun vireystilaa. Että jos sä saat tasaisesti aamusta lähtien sitä energiaa, niin silloin sä jaksat ihan eri lailla. Että sitten jos käy juuri silleen, että skippaat monta ruokaa siellä ja sitten tulee just se hirveä sudennälkä ja syöt sitten pöydältä, mitä siellä vaan löytyy, niin mielestäni tulee tehtyä niin vääriä valintoja, että siinä tulee valittua just niin semmoista nopeata energiaa ja mikä ei sitten ole kuitenkaan niin terveyden kannalta ollenkaan hyvä. Ja sitten monesti tulee se nälkä silloin illalla ja mätetään kerralla kauhean satsi ruokaa ja sitten tulee tämmöinen puhutaan unipaineesta, niin se unipaine tulee taas sitten väärään paikkaan. Että monella käy sitten, että kun tulee töistä 4-5 aikaa, niin syödään silloin just niin se hirveän semmoinen hevosen satsi. Sitten tulee se nuijanukutus siinä kohtaa sitten olohuoneen sohvalle ja sitten ollaan pari-kolme tuntia siinä sohvalla ja sen jälkeen taas vireystila lähtee nousuun sitten väärässä kohtaa iltaa silloin, kun pitäisi justiin alkaa sitten enemmänkin rauhoittua. Ja toi vaikuttaa myös, siis mä huomaan niin itsessäni, kaiken huomaa lapsissa aina sen, että kun ne verensokeri heittelee, mielelle tapahtuu. En mä usko, että kukaan aikuinenkaan siihen on niinku immuuni. Mä huomaan myös sen että siis usein, että kun olisi ollut pitkäaikaan syömättä ja sitten saa verensokerinsa ylös jollakin nopeasti syötävällä jutulla, niin kyllä se tulee niinku alaskin eteenpäin. Aika nopeasti. Joo. Kyllä. En ole varmaan kauhean kiva ihminen. Niin hetkinä. Kyllä. Ei varmaan. Niin ei se ole. Mutta se tosiaan... Se on ollut ylisellä kaadattu, vihaisena ylisellä. Mutta niinhän se elimistö on silloin, kun sulla on niinku, tavallaan verisuhti lähtee laskemaan, niin siis se on tavallaan elimistö reagoi siihen, että on hälytystilanne. Ja se aivan tietää se, että syömällä sokeria sä hoidat sen normaalisti, että se on nopeasti.
Mutta se nyt ei vaan tietysti pitkässä juoksussa ei ole oikein. Tilapäisesti se menee ilman muuta, se on selvää. Mutta pienillä muutoksilla, eihän siellä niinku varmasti tiedät sen, ettei siinä tarvitse kun miettiä niinku kaksi kertaa se, että sulla olisi kolme vaihtoehtoa siinä, eikö sulla olisi vain yksi vaihtoehto. Niin mä veikkasin, että kyllä varmaan osut siihen vaihtoehtoon, joka on sun terveyden kannalta parempi vaihtoehto. Siis se, että me jaksetaan päivän ja pystytään niinku sokerivarassa tekemään töitä, niin ilman muuta. Mutta pitkässä juoksussa sitten, jos me lähdetään tekemään mittauksia esimerkiksi, mitä tietysti Susanna edustaa, niin kyllä siellä alkaa näkyä sitten niitä puutuksia, miten elimistö joutuu reagoimaan siihen. Vaikka nyt esimerkiksi miten se sokeri varastoituminen, mitä se näkyy kolesteroarvoissa. Vaikka siis voitaisiin kuvitella, että kolesterolla ja sokerilla mitään tekemistä, mutta kyllä niillä on tekemistä keskenään. Ja sitten sama juttu, että jos sä niin kun otat niin kuin sellaisista niin sanotusta tyhjistä hiilihydraattilähteistä, jotka sinällään toimii hyvin, että sä saat niistä virtaa ja pystyt viemään taas seuraava 2-3 tuntia eteenpäin, niin sä et saa niistä niitä välttämättömiä ravintoaineita ja vitamiini, kivenä, sivenaineita, jotka on siis meidän koneistolle ihan yhtä tärkeitä, kun se on koko energiakin käsite. Ja edelleenkin sama juttu, että se näkyy sitten tuolla, kun mennään heidän mittauksiin, me nähdään siellä sitten niin kuin esimerkiksi joku rautakysymykset ja nähdään D-vitamiinien muutti. Sen takia me sullekin oltiin tarjoamassa sitä, tai se edelleen on voimassa, kyllä se saadaan jotenkin toimimaan, että sä pääset niihin mittauksiin. Ja kyllä mä ehdottomasti mä haluan. Tämä on just myös sellainen, että huomaan, että vähän pelottaa. Se on helppo elää tällaisessa. Mä en usko, että mä aina elää tällaisessa vähän niin kuin terveyden ja jonkinnäköisen, niin kuin, että mä oon ihan hyvä kuntoinen illuusiossa. Mm-hmm. Et, tavallaan kun mäkin sanon, että mä en mittaa mitään, niin miksi mä en mittaa? No ehkä siksi, että mulla ei nyt ole niin tavallaan urheilussa hirveästi tavoitteita. Mutta on mun elämässä tavoitteita. Mun elämässä tavoitteena olla niin suht hyvässä kunnossa, leikkiä mahdollisesti vaikka mun lasten kanssa joskus tulevaisuudessa. Mun elämässä on sellaisia tavoitteita, että mä pystyn kävelemään 70-vuotiaana tai 80-vuotiaana tai jopa juoksemaan. Että onhan mun tavoitteita. Tai sellaisia, että esimerkiksi, että mun paino on hallinnassa, että mä pystyn tekemään näitä asioita. Ja totta kai on tavoitteita, mutta on jotenkin sellaisia, että sitä elää helposti sellaisessa, että kyllä mä varmaan oon ihan hyvässä kunnossa, että kyllä mä varmaan elän ihan tullut terveellisesti, niin sit tavallaan ehkä halukka tietää totuutta. Että mun on tavallaan niin jännittämä niin kuin, toinen puolen musta janavasta tietoa, että vaikka, että saa sen tarpeeksi D-vitamiiniin ja kaikkein, mitä musta voi niin kuin nähdä, mitä mun ravinnosta voi nähdä. Mutta sitten tavallaan myös pelkää kuulla totuuden. Niin tavallaan kun se katoaa siitä se, että no itse asiassa, että kirsi sä et hirveän niin kuin terveellisesti syö. Ei. Tai että sun puuttuu jotain tiettyä niin olennaisia juttuja, se on liian vähän. Kyllä. Niin se on myös niin kuin, se on tosi pehottava tavallaan. Niin, mutta sitten että varmasti yksi on sama asian kanssa niin liikkeen. Se on ihan selvä. Siis ihan sama se on itselläkin, mulla on kynnys lähteä mittauttaan, mutta ei siis pakkohan on 5 vuoden välein niin kuin vähintään mitata, siis se on ihan selvä. Ei, et pitää nähdä, että kun mullakin ruokamallit vaihtelee, niin mä kokeilen aina siihen ruokamallimalliin, että miten ne vaikuttaa mun kolesteroliin ja miten ne vaikuttaa. Esimerkiksi tuo D-vitamiini, että miten ne mulla menee, mä haluan se tietää. Mutta se mikä nyt esimerkiksi teidän naisten osalta, on se niin kuin iso ja keskeinen asia, jota pitäisi seurata, on se rautastatus. Se on kuitenkin länsimaissa niin meidän ravitsemusongelmista meidän suurin ongelma, se rauta. Tai rautaan liittyy suurimmat ongelmat. Ja sitten kun rauta kuitenkin kuljettaa happea, se näkyy suoraan meidän niin kuin, tavallaan kyvyssä tuottaa energiaa. Ja sen takia tietysti se rauta on niin kuin äärimmäisen tärkeä. Ja mikä siinä raudassa on niin kuin se iso ongelma, niin sä pystyt menemään, sun hemoglobiiniarvot voi olla hyvinkin pitkän aikaa. Ja sitä nakeretaan sitten varastoraudasta sitä, että saadaan pidetty se yllä. Mutta sitten kun se varastorauto on tyhjä, niin sen jälkeen se romahtaa totaalisti. Ja sitten voi ajautua totaaliseen uupumukseen. Ja mikä siinä on ikävintä, että se menee siinä varastorautojen täyttymisessä, menee monta kuukautta, saattaa mennä puoli vuotta tai vielä pidempäänkin. Ja liikunnallinen ihminen, sehän on myrkkyä se, että sä et saa itseäsi kunnolla liikkeelle, kun tottunut aina olla liikkeessä. Että senkin takia tavallaan mittaus kannattaa tehdä ja sä voisit oikeastaan käydä läpi vähän mitä kaikkea muuta siihen naisen mittauksesta. Olisi hauska tietää ja tavallaan, että just mitkä ne yleensä on, että
jos se mun tulee niinku, niinku tavallinen niinku kuntourheilija tulee tavallaan, että mistä se yllättyy, että mitkä on yleensä sellaiset, että se on, että eikö mä niinku tota saa riittävästi, tai onko jotain sellaisia niinku tiettyjä tavallaan, mitä toisi usein ihmisen kohdalla? Kyllä siellä on muutamia semmoisia, mitkä niinku oikeastaan toistuvasti näkyykin siellä ja aiheuttaa ihmetystä, että totta kai on se D-vitamiini, mikä aiheuttaa paljon ihmetystä, että ihmiset saattaa syödä D-vitamiinia ja sitten ne menee mittauksia ja huomaa, että ei se ole siltikään riittävä. Että saattaa olla, että on imeytymisessä jotakin ongelmaa tai sitten pitää vaan vaihtaa tuote toiseen tai sitten elimistö vaan ei pysty sitä sitouttamaan niin hyvin kuin, niin kuin olisi tarve. Ja totta kai sitten tosiaan tämä rauta, Arvo puhuttiin varastorauta ferritiinistä, niin se on sellainen, että meillä on kuitenkin olemassa riskiryhmiä, ketkä on niin kuin vaarana sairastua just tämmöiseen raudan puutteeseen. Eli siellä on tietysti naiset, kello on kuukautiset, jos ne on kovin runsaat. Tietysti urheilevat ihmiset menettää enemmän rautaa monesti suhteessa siihen saantiin. Sitten on iäkkäämmät ihmiset. Ja tietenkin, että jos on jotenkin suolistoperäistä häiriö tai imeytymisen kanssa ongelmaa, niin monenlaista näkyy just ne niin kuin varastorauta pitäisivät matamana. Ja sitten tietysti kolesteroliarvot monesti aiheuttaa ihmetystä ja puhumistakin ihan sitten, että vertaillaan vähän, että mikä sun kolesteroli, että mulla on tällainen ja mietitään. Hyvä, siis kaverikin, se on paljon puhuttu kolesterolista ja siis se lähti just siitä, kun yksi meistä kävi mittauttamassa itsensä aika silleen perusteellisesti ja jotenkin sellainen, kai se on niin yleinen oletus, että jos että niin hoikalla ihmisellä ja liikkuvalla ihmisellä kolesteroliarvo tai niin kuin huono kolesteroli ei voi olla korkealla, mutta hänen oli. Hän oli just niin kuin ihan niin kuin äidemän kärkenä. Me en tiedä, että ei tämä niin kuin ole totta. Niinpä. Kyllä siis se monesti aiheuttaa tämmöistä ihmisiä. Sen takia mun mielestä apua ja neljä, en tiedä, onko se teillä siellä puolen mittauksista. Tai tuleeko teillä apua? Ei ole. Okei. Mutta niinku apojahan on yksi ainoa merkki aina, joka niinku kertoo sitä, että jos se on eli sukutaustaa geenivirhe, se vaan kerryttää ja se voi kertyä kellä tahansa, oli minkä mallinen tahansa. Ja ne on tietysti niitä riskitekijöitä ja niitä pitäisi puuttua. Mutta kyllä yleensä tulee jo ihan varmaan parhaassa lapsuuden mittauksissa huomaa vastaan ne sukutaustaiset niinku korkeat kolesteroliarvot. Mutta niin kuin sanoit, kun sä nyt menet mittauttamaan, niin siellä voi tulla piikkejä sitten, jotka niinku panee miettimään. Mutta sehän johtaa sitten tietenkin siihen, että sitten aletaan tekemään muutoksia. Niin, kyllä. Et se pitää olla semmoinen systemaattinen juttu siinä, että mitataan, sitten aletaan tekemään muutoksia ja sitten kontrolloidaan myöskin, että ollaan menty oikeaan suuntaan, että se tilanne paranee. Miten sulla työnantaja työterveyshuollon puolelta, eikö pitäisi tulla säännöllisiin välein? Joo, tulee. Töissä on niin siis mahdollisuus ihan niin kaikkeen laajaan verenkuvaan. Niin. Otetaanko sinne? No tietysti ihmiset, jotka ovat kiinnostuneita tämmöisestä terveydestä, niin käyvät ottamassa niitä. Työnantaja tarjoaa siihen mahdollisuuden kyllä. Ja silleen, että et niin kuin oma terveys ei aika jää siitä kiinni, että siihen tosiaan olisi mahdollisuutta. Kaikennäköisiin testauksiin. Mutta nyt testataan vähän tarkemmin vielä. Joo. Tosiaan, mitä kaikkea, siellä tuli muutakin, siellä oli eikö ollut myöskin siellä monenlaiset maksa. Joo, kyllä. Testit kuuluu ja tietysti maksaa noita heti alkoholia, mutta ilmeisesti voi kertoa jostain. Joo, paljon monesta muustakin. Kyllä. Paljon se on just, että jos se elintavat on tavallaan vääränlaiset siellä, niin puhutaan maksan rasvoittumisesta, että ei se tarkoita, että olet kovasti alkoa käyttävä, että se voi rasvoittua ihan muustakin syystä. Ja totta kai se on hyvä tsekata ja tietää tosiaan ne omat arvot, että mitkä on itselle ominaista siellä. Kuitenkin ihmiset asettuu sinne viitearvoihin tiettyihin kohtiin. Ja sitten jos sulla on tämmöistä systemaattista seurantaa siellä vaikka kerran vuodessa, käy tekemään tämmöisen terveystsekkauksen, niin opit tietämäänkin, että tämä on sulle ominaista, että ne arvot on täällä. Ja sitten jos ne arvot lähtee poikkeamaan siellä jossakin vaiheessa, niin sitten se varhaisessa vaiheessa puutut niihin. Ja
eli silloin ei tapahdu vielä mitään katastrofaalista. Niin, ja tämä varmaan siis onkin testausten niin kuin, tavallaan just pointti, että on se ihan mitä tahansa, niin kuin, että tutkitaan keho kuinka tarkkaa tai ei tarkkaa, vaikka joku syke. Että kyllähän se jostain kertoo, että jos leposyke yhtäkkiä nousee ihan hirveästi, niin ihan samalla tavalla, että niin sulla on joku viitearvot olemassa, mitä ne yleensä sulla on. Niin tietenkin ei pysty varmaan reagoimaan, koska on tosiaan hirveätä, miksi mä tutkittuun itseäni koskaan vielä kunnolla. Mut mieti sitä, niin kun tavallaan, sit kun sitä ikä tulee lisää, niin se alkaa nämä terveysasiat enemmän painaa päälle. Ja se johtaa kyllä herkästi siihen, että sä vaan venytät, tavallaan sä et uskalla mennä kuuntelemaan sitä niin sanottua mahdollista tuomioita sieltä. Mutta kun sä oot sen kerran tehnyt, ja sä, jos sieltä tulee vielä kohtaan se puhtaat paperit, sun on huomattavasti helpompi mennä vuoden kuluttua uudestaan. Mutta sitten kun vaikka väliin vuosikausia tai pitkä jänne, milloin on viimeistään käynyt, niin totta kai se hirvittää aina, että mitähän musta on nyt oikein tapahtunut, että mitä kaikki yläneet siellä tulee, mutta siinä ei auta oikeastaan mikään muu kuin mennä. Kyllä, ja lähtökohtaisesti niin ihminen ajattelee, että tavallaan että menee just lainausmerkeissä tuomiolle, kun eihän se niin kuin... No sano muuta. Sitä se voi olla sitä, että tavallaan, että ainakin itsekin toivoo, että se voisi olla myös jotain sellaista, että tekee joitain asioita, ja mä uskonkin, että varmasti jotkut asiat on, niin kuin, on hyvin, mutta sitten on sellaisia, niin kuin, mihin ehkä niin tarvii myös niin jeesinä ja sen tavallaan totuuden. Mutta se on kuitenkin tuota, tietyn ikäisillä ihmisillä ehkä se lähtökohta siinä, että ne laboratoriotestit tehtiin lähinnä sen takia, että epäättiin jotain sairautta. Et se, ehkä se tulee sieltä niin kuin tänne aivokoppaan se, että se mittaaminen tarkoittaa sitä, että se on jotain, jota pitää selvittää oikeasti, että mä oon kipeä. Niin, mutta tämä on jotenkin niin laajempikin niin mun mielestä niin kuin ajatus, sen muutos, mitä on tapahtunut, että tavallaan niin siitä, että kun länsimaissa niin kuin aina me on muotoutu kipeäksi, me saadaan ja haetaan siihen hoitoon. Ja tavallaan just se, niin kuin, tavallaan, vaikka sä et ole vielä onneksi kipeä, niin tavallaan se terveyden hoitaminen ja sen niin kuin, toimintakyvyn ja terveyden ylläpitäminen mahdollisimman pitkään. Ja tavallaan siihen nousta, että just testit on, niin kuin, on niin kuin oivallisia juttuja, että pystyt tekemään sen korjausliikkeen ennen kuin mennään siihen niin kuin, ensimmäiseen johonkin sinä kohtaukseen tai johonkin. Niin kuin sanoit, niin siis tämä vapaaehtoisuus, sen takia nämä firmat nousee. Sen takia nämä kasvaa, koska ihmiset haluaa, on niin kuin nyt mahdollistetaan se, että voidaan tämmöisiä arvoja mitata. Ja on perusymmärrys siitä, että mitä ne mittarit voi meille niin kuin kertoa. Ja se tarkoittaa sitä, että yhä useampi haluaa tsekkauttaa näitä asioita. Ja niin kuin nähdään se, että kuinka paljon näitä ylipäätään labra yrityksiin nousee. Niin, he jo kertoo siitä, että meitä on halukkaita aika paljon. Niin, ja nykypäivänä paljon ihmiset toteuttaa erilaisia vaikka ravitsemussuuntauksia tai niillä on kaiken oma dieettä ja muita. Ja sitten ne ei välttämättä tiedä, että onko se hyväksi elimistölle. Muistan yhden keissinkin, oli tämmöinen nuori naishenkilö ja hän oli ajatellut, että hän aloittaa nyt ketoilemaan. Että hänellä on tämmöistä kauheita selittämätöntä väsymystä ja muuta. Ja no sitten hän aloitti tämmöisen ketokuurin ja no sitten kuitenkin sen kuurin alkumetreläiset totesi, että ei vitsi, että hän haluaa kuitenkin testata ne veriarvot ja tilaa sitten tosiaan puhdilta tsekkaukseen. Ja sieltä nousikin sitten syy, että hänellä oli jatkuvasti niin liian matala verensokeri. Eli hän oli tämmöinen diagnosoimaton sairaus siellä taustalla, mikä sitten selitti nämä oireilut. Eli oli tosi hyvä, että tässä vaiheessa hän sitten päätti kuitenkin vielä tsekata, että mikä se elimistön tilanne siellä oikein on, ja sitten päästiin kiinni ja hän sai sitten oikeita hoitoa siihen. Ja mikä tuollaisen oikein hoito? Onko se niin kuin ravinto vai miten tuollainen hoitaa kuntoon? No tietenkin hänellä oli siellä sairaudesta kyse, että sitten lääkäri totta kai ottaa siihen puuttuu asiaa ja antaa sitä sitten hoitosuositukset eteenpäin, mutta tietenkin se dietti jäi sitten siihen paikkaan, että sitten ei sopinut siinä vaiheessa toteuttaa. Mutta tämmöisiä yllätyksiä siellä saattaa tulla sitten, kun ei välttämättä ole koskaan käyty missään tutkimuksissa, niin ihan hyvä ainakin, että silloin tällöin tsekkaa, että missä mennään. Mutta varmaan aika harvinainen, koska tilanne on se meillä länsimaissa, että meillä on liian korkea peräsokeri. Se on niin kuin se meidän perusongelman suhteen. Se on kerrottu korkealla insuliini, alkaa heikentää insuliini vaikutusmeissa. Mutta se on just ehkä kertoo enemmän siitä, että ihmiset on niin sopeutuvaisia siihen omaan tilanteeseen, että ne tottuu pikkuhiljaa. Että on, kyllähän varmaan tälläkin naishenkilöllä oli oireita ollut jo pitkän aikaakin, mutta kun hän on niin tottunut siihen olotilaan ja elimistö yrittänyt koko ajan kompensoida sitä tilannetta. Joo.
että ei sitten nähdä, mikä siellä niinku on vikana. Hei, on semmoinen hauska siellä, mitä sun mielestä on, no niinku ei varmaan mitään yksittäistä asiaa, että mistään voi nostaa, niinku tavallaan tikunokkaan, että mainitsi yksi urheilulaji, vaan kaikkien pitäisi harrastaa tänään. Niinpä. Mut että joku sellainen niinku, puhutaan paljon just niinku, tai aina on puhuttu rasvasta ja sitten puhutaan sokereista, ja, niin onko se oikeasti niinku tänä päivänä ja tiedonvallassa, niin onko se nimenomaan sokerit, jotka on ne niinku, tavallaan pahat, kun puhutaan kaikista niinku, tulehdustiloista, mitä niinku ihmisillä voi olla. Ja... No, siis kyllä sokerihan ja hiilihydraatit liittyy tuohon tulehdustilan syntymiseen. Mutta kyllähän se kokonaisenergia on se perusongelma vielä joka tapauksessa. Ja tuo hiilihydraatit, mun oma suhtautuminen se, että kun kasvuun ja kehitys siihen niin kuin kasvu- ja kehitysvaiheeseen hiilihydraatit on aivan ehdoton edellytys. Mutta et siitä eteenpäin, niin mä en näe sitä enää sit niin tarpeellisena. Mikä myöskin on tullut näissä ravitsussuosituksissa, että hiilihydraattien päivittäistä saannin suositusta on nyt tässä viimeisen niin kuin raporttien myötä pudotettu 5% yksikköä. Eli nyt niin kuin tavallaan tultu alaspäin ja hyväksytty se, että voidaan enemmän ottaa rasvaa ja enemmän proteiiniä. Se niin kuin siltä osin, mutta toki jos sitten energiasaanti on maltillista, niin voihan se mennä näin suosituksen mukaisesti. Mutta sitten niin kuin tavallaan ruokavaliomallit, jos ne on runsas hiilihydraattisia, liikutaan paljon, ne on kohtalaisen toimivia ilman muuta. Ja samoin se, että jos saattaisi runsaalla rasvalla, mutta vähillä hiilihydraatteilla, eli nämä vähähiilihydraattiset ruokavaliomallit, niin kyllä ne on toimivia. Toimii. Se on vain ainoastaan noissa vähähiilihydraattisissa malleissa on se, että sun maksajan lihaksen ja sokerivarastot, eli glykogeenivarastot, ne on vähän vaihdettavaa. Ja mihin sä niitä tarvit, niitä sokeria, että sä tarvit niihin korkeasykkeisiin jaksoihin, koska kehon käyttää niin rasvoja parhaiten energialähteenä silloin, kun me istutaan paikalla energia meidän sykön alalla. Ja kun sit sä lähdet liikkeelle ja sykä nousee pikkuhiljaa ja ylemmäs ja ylemmäs, niin rasvoja käyttää energialähteenä laskee. Ja sitten vastaavasti hiilihydraattien niin kulutusenergiaksi lisääntyy. Ja jossain kohtaa on niin sanottu aerobinen kynnys, jos käytetään molempi yhtä aikaa. Ja se on niin semmoinen optimi niin tavallaan monessa lajissa. Ja se sykealue on silloin jossain siellä 120 paikkeilla. Ja sitten kun lähdetään menee ylöspäin, niin rasvan käyttö huonokuntoisella loppuu, saattaa loppua jo tuossa 150 sykkeä kokonaan. Ja sitten mennään vain puhtaasti hiilihydraatteilla. Ja silloin kun sä kulutat hiilihydraatteja, niin sä et niin tavallaan kehokoostumuksia, sä et siitä saa kovin suurta iloa. Sä saat, tietenkin saa niin hapenottokykyä kehitettyä kovilla sykkeellä. Mutta jos ajatellaan edes painohallinnan osalta, niin melkein sanoisin, että 120 on niin sellainen tavoite tai vähän sen alle. Ja silloin tällaiset näitä hiittejä, mitkä on tänä päivänä itse asiassa kuuluu ravitsussuosituksiinkin. Eli matala sykkeestä liikettä kaikkea eniten ja sitä korkea sykkeestä sit otetaan mukaan. Se on tullut vasta viimeisen suositusten myötä tämä hiittitreenit. Eli siis tämä korkeasykkeistä pitää myöskin tehdä, mutta sille ei ole taas kehokoostumukselle juuri mitään vaikutusta. Ja sitten tuohon vielä nostaisin niin sen, että tulee hyviä neuvoja, että justiin se itsetuntemus pitää olla myös hyvä, että kuunnella itseään. Että jos on tavallaan huono palautuminen siellä taustalla, niin ei lähde tekemään ja sitten sellaisia kovasykkeisiä treenejä. Että täytyy tietenkin aina tasapainolla siinä. Ja niin kuin sanoitkin, että sä oot tottunut kuuntelemaan itseäsi, niin jatkaa just niin semmoista kuuntelua ja olla herkällä korvalla jatkuvasti. Että... Niin varmaan kuin yhdistettynä, ehkä just tuonne, että se että sillä itsellä on myös niin helppo vaihdella ja kuunnella sieltä niitä viestejä, mitä haluaa kuulla, mutta se on niin kuin yhdistettynä, mutta niin tietoon omasta kropasta ja omista arvoista, niin se on varmaan ihan hyvä kompo, että se mä huomaan. Mä en tiedä, onko se tämän päivän niin jonkinnäköinen ehkä niin kuin ongelmakin vähän, vai liittyykö se niin nuorempi ihmisiin? Jotenkin itse olen huomannut niin kuin omissa asiakkaissaan ehkä sellaista, että kun me seurataan niin kuin aika orjallisesti jotain jonkun toisen meidän laatimaa ruokavalio yhdistettynä treeniin, niin tavallaan siinä sellainen, niin kuin, että jos siitä jää kokonaan se oman itsensä kuunteleminen pois, niin siinäkään välttämättä yhtälöä ei ole ihan paras mahdollista. Joo. Silloin mä tuon itse tuon fitness-urheilun puolissa ja siellähän meillä on semmoisia niin lähes jumalatasolla olevia valmentajia, jotka sitten antaa samaa ohjetta kaikille.
ja sit niitä sitten on retostettu telkkarin dokkareissakin sit näitä keissejä. Siis se on käsittämätöntä, miten niinku ihminen voidaan panna semmoisen pakettiin, että tuossa on se, mitä saat syödä, mitä muuta et saa tehdä. Ja sitten ihminen menee ja pahimmassa tapauksessa niinku ajaa täysin päin seinään. Että eikö niinku jossain vaiheessa niinku terve jälki herää, että tämä ei ole mulle. Ja sitten tosiaan niin se on meilläkin valmentajan puolella ammattitaidottu, mutta minkä takia meillä organisaatioissa yritetään valmentaa kaiken aikaa, että valmentaja ymmärtämään. Varsinkin siis naiset on siinä mielessä niin alttiimpi näin ongelmia, koska naisilla on pienemmät lihasmassat ja se lihasmassa vähyys tarkoittaa sitä, että se voi pelivaraa vähemmän sitten energian saannin muutosten suhteen. Ja sitten toinen on tietysti, että naiset herkemmin niin lähtee niin tekemään ne päätökset, että tässä ollaan ja tässä mennään ja käy mitä tahansa. Ja niitä sitten, niissä sitten saattaa mennä tosiaan pahasti pieleen. Et kyllä pitäisi olla herkkyys, pitäisi niinku kuunnella itseä ja todeta, että tämä ei käy mulle, ettei pakota sitä. Siis kyllähän se elimistö tietenkin se, mitä se tekee, niin jo, kun sä vähennät energian saantiin, niin sitten se alkaa tuottaa niitä ketoaineita, mitä ketodieteillä syntyy. Ja ne sitten vaikuttaa muun muassa mieleen, ja ne vaikuttaa siihen päivittäiseen jaksamiseen ja vähentää sun nälän tunnetta pois. Ne on niinku tavallaan niitä hälytys. Reaktiota, jota meidän esi-isät on joutunut silloin, kun ruoka on loppunut, sun pitää kuitenkin jaksaa etsiä ruokaa, saalistaa, muuttaa ja muuta vastaavaa, niin niillä sitten tehdään sitä. Mutta eihän se ole niinku tarkoitus, että me mennään niinku tavallaan tuollaisella hälytysjärjestelmällä liikkeelle. Se pitää koko ajan kortisolitasot ylhäällä ja voi häirittyä unen saantia. Niitä nähdään just näillä fitnessurheilijoilla. Ne ei saa nukuttua ja unenlaatu on huonoa. Ja yhdistetään vähäiseen energian saantiin, vähäiseen hiilirateen saantiin, niin kyllä se, ne on, niitä kutsutaan crash-pieteiksi. Ja säkin olet unetutkija, tai unetutkijuslaitoksessa sun mukana, että siellä olisi varmaan nähty myöskin näitä fitnessurheilijoita, että ainakin mun kaveri, joka siellä on tutkijoiden kanssa tehty duunia, niin siellä on näitä viety sitten näitä testattavaksi. Kyllä, joo. Ja tietenkin silloin se tilanne on vielä hyvä, jos ihminen itse havaitsee, että tämä on huono juttu. Et silloin se kompensaatiokyky vielä siellä niin kuin pelaa, mutta sitten monesti sitten, kun mennään liian pitkälle, niin ihminen ei enää niin kuin huomaakaan sitä. Että sitten se, yleensä tulee se huomautus sitten ulkoa päin, että sitten saattaa sattua joku onnettomuus tai urheilu monesti, niin tulee sitten ylirasitustilaa ja tulee siitä seuraa taas alipalautumista. Tai sitten saattaa tulla, että vamma lisääntyy. Useasti vammat lisääntyy. Siis nehän pysäyttää sitten lopulta. Kyllä. Mutta vielä sen verran piti sanoa siihen, kun nosti hiilihydraateista ja rasvasta, niin siis kyllähän rasvavaltaisella ruokavaliomallilla ja vähähiilihydraateisen mallilla jaksaa, mutta niin mä yritin sanoa sitä sillä, että jos se syke on korkea, mitä laji pitää harrasta, niin ei se vaan onnistu niin kuin viime kädessä. Jos pannaan tutkimuksia, seuraa itse tiedettä ja näitä on tehty näitä vertaavia tutkimuksia, että jos pannaan niin kuin kansainvälisen tason urheilijoita, kestävyysurheilijoita samankaloiseen ruokavaliomalliin, niin nämä pärjää liki yhtä hyvin, mutta ne ei kuitenkaan voita. Että kyllä niillä siis sinällään pärjää, jos peruskuutu treeni aikana, niin voit mennä ihan hyvin vähähiilihydraattisella mallilla. Mutta jos olet kestävyys, lähdet vaikka maratonin juokseen tai puolimaratoniin, niin kyllä se tarvitsee hiilareita, ei se voi mitään. Että sitä on ihan turha mennä sanoa. No, tutkimukset on niin kiistatta osoittaneet sen, että niitä tarjotaan kohtalaisen hyvin. Tuo pyöräilymaailmassa on Tour de France ja sitten samoin Espanjan ympäri ja Italian ympäri, jossa pari vuotta sitten voittanut kaveri, joka ei kertaakaan yhdelläkään etapeen voittanut. Mutta se on niin tasainen, että se voitti yleiskisaan ja se on ketonia. Mutta hänkään kuitenkaan tuossa kilpailutilanteessa on pakko käyttää hiilareita, että jos hän meinaa pärjätä siellä. Koska sen sykkeethän on järjettömän korkeat, kun lähtee jotain mäkiä vetämään ylös. Mutta jos se liikkuminen matala tai semmoista matala sykkeestä, niin miksei siellä voi mennä myöskin nämä hiilijuutta sen mallilla. Eli se on etuna lähinnä juuri se, että se kyläsyyden tunne on ehkä vähän parempi ja sun on helpompi tavallaan, varsinkin jos on kyse vielä, että haluaa aiheuttaa sanaa, niin se menee helpommalla. Miten pitkään tämä kestää tämä teidän ravitsemusvalmennus? No mä, sit, joo, hyvä otit esille. Mä mielellään seuraan, se on ihan susta kiinni. Että voidaan muutamia viikkoa seurata ja katsoa vähän, että miten millä se alkaa näyttää se joo. Siis tosi hyvältä, koska mä oon nyt yhden viikonlopun
seurannut ja ottanut kuvia ja laittanut, niin se oli tämmöinen vähän erikoisviikonloppu, että mä en ihan niin paljon syö sokeria tai käytä alkoholia, niin kuin normaali, ihan normaali päivä. Mutta tietysti mä katsoin sitä, niin katsoin läpi sen, niin se mikä oli positiivista, yleensä ihmiset piilottaa nämä asiat. Mutta se, että sä pyöt ne suoraan eteen, niin musta oli todella hyvä siinä mielessä, että varmaan sun kanssa pystytään viemään tätä hyvin läpi. Mutta pyri ottaa kuvat, koska se on sulle helpompi ja mulle helpompi. Mutta toki tämä, mitä sä teet, että kuvakkeita täpätit sinne mukaan, niin ne kyllä kertoo, että itse asiassa tuota softaa käytetään niin kuin maailmalla aika paljon. Ja tavallaan tuossa tuolla Helsingin yliopiston opiskelijajärjestön kanssa tekemässä isoa tutkimusta, missä niin kuin näiden kuvakkeisiin pohjautua niin kuin tehdään niitä arvioita. Että kyllä niitäkin. Ja tavallaan se on, niin ja sitten se on myös niin kuin ihan totta. Tavallaan sekin, että mulla oli pari kertaa sille, että mä jälkikäteen laitoin, että mitä mä söinkään, mitä mä join. Niin se ei ole niin kuin, että siinä tulee taas se, että vittekö mä laitoin tuon viinilasen itseasiassa, että kolme! Että ne on se sokeriannos, niin... Niin, kyllä siellä aika... Sitten kun sä kuvaat sen, niin sitten se on se, ja sitten sä näet, että no itse asiassa tuossa on niinku... kilokarkkia, että siinä ei ole yksi takki. Kyllä. Tässä tulee nyt kaikki sellaisille. Niin. No joo, siis mun mielestä ei se ole mitään peitettävää. Siis se... Ei oikein, jos haluaa parantaa jotain, niin totta kai totuudessa pitää lähteä liikkeelle. Niin, pitäisi siis itseään eikä näitä huijata. Että se niin kuin tietyn aikaa sitä tehdään, mutta että jossain vaiheessa että se pitää vaan ottaa jälkikäteen ja olla rehellinen. Kyllä. Ja sitä mä, niin kuin, että tämä on niin kuin se, minkä mä tiedostan ja miksi mä oon nyt ääneen täällä sanonut, että mä haluan tulla niinku selvittämään, että mitä minussa on sisällä ja mitä minussa ei ole. Kyllä. Olen valmis katsomaan totuutta siinä niitä paljon kuin ruoka-annoksia, joita mä välillä syön. No, toivon mukaan sit saat niinku sellaisia työkaluja, jotka sitä ottaa eteenpäin. Ja sitten varsinkin just nuo viittaukset, että katsotaan mitä siellä on. Ja tietenkin se, että jos sä haluat niistä mittaustuloksista mun kanssa keskustellaan, että miten voitaisiin heijastaa niihin siihen ruokavalioon, niin käydään se sitten ihan erikseen läpi. Että jos siellä tulee sellaisia asioita, että pitää esimerkiksi tämä rauta-asia, että siellä pitää alkaa nyt jo tekemään, niin sitten tietysti mä valvon sitä, että mä katson, että siellä on rautapitoista ruokaa tänä viikkeen, mitä sä voisit sitä parantaa. Sellaisia muutoksia, mitä mä itse niin lähinnä toivon, että aina niin kuin, toivottavasti, niin kuin, että niin kuin ruokavalio tekisi sellaista, paljon kauniimman ja selektivamman ja kaikkeen, minkä mä tunnistin oikeastaan sunkin niin puheesta, että sellainen niin kuin, että niin energiat pysyisi niin aamusta iltaan jotenkin niin suht tasaisena. Tai ehkä sellaisia, että niitä välipuolemman paikkoja ei aina tulisi. Ne on jotenkin sellaisia, että mä tiedän itsessäni, että ei välttämättä liity uneen. Ja sitten okei, sit taas, niin kuin, siitä päästään sit taas tuo laina vaikka kuinka paljon, että mikä sitten. Että totta kai ravintola on merkitystä myös uneen. Että se on niin monisyinen juttu, mutta semmoinen, niin että kaiken mitä ruokavaliolla voi vaikuttaa, että sellainen vireystilan niin suht tasaisuuteen, niin sellaiseen, niin ehkä nyt on niin korkea joo. aika. No mutta tuo on mulle hyvä tieto, että kohti, tai tuolla noilla speksiä mä seuraan nyt sun syömistä ja katsotaan. Katsotaan, miten me saadaan aikaiseksi. Yeah. Se on konkreettia, ja sitten sä näet itsekin, mitä muutosta. Katsotaan aina viikon taaksepäin, miettää näytti, mitä nyt viikon aikana on tullut uutta tähän ruokavalioon. Ja sitten samalla peilaat itse, että mitä nyt tuntuu. Joo, ja mä voin lähteä silleen puhtaat pöydät liikkeelle. Mä ehkä sen unohdan aika nopeasti sen viikonlopun, minkä mä sulle nyt toimitin. Jätetään se, että se on joku semmoinen juttu, mikä voi tapahtua kerran vuodessa. Niin. No se on hyvänä pohjana, se puhdistetaan siitä ylöspäin. Kyllä. No. Voi vain parantaa. Kyllä. Mutta joo, oikein kiva oli keskustella teidän kanssa ja käydä tätä ravintokeskustelua. Mulla on tavallaan aloitus omien podcastien pitämiseen ja musta on mukava, että jos mä pääsen tätä vuosien niin kuin omaa kokemusta viemään eteenpäin. Kiitoksia teille tästä meidän mukavasta iltapäivän hetkestä. Kiitos.